Tiga, Fudi, Starly, Abi, Fadi, Brody, Baji, ada Gelaba, Gelaba. Gelaba, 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 Gelaba. Toba kepa. Päivää! Moro! Olipa kerran kauan sitten. Juu, aivan totta hän kuulkaa haastaa, vaikka siitä on kyllä jo jonkun verran aikaa. Meidän äsken yllättävän pitkään onkin. Ei kauan sitten, sydäntalven aikaan, muuan kuningatar istui ompelemassa EP-puisen ikkunan ääressä. Kevyet lumihiutaleet leijäilivät tuumassa taivat alas maahan valkaisten koko maisema.
Ihaillessaan siinä lumihiutaleiden tanssia kuningatar pisti neulalla sormeensa. Au! Niin, että siitä putosi pisaraverta lumihangelle. Sitä se kuningatar siinä sitten katteli. Kirkas punainen näytti niin kauniilta valkoista hankea vasten, että... Kuningatar ajatteli, voi, olisipa minulla lapsi, joka on valkoinen kuin lumi, punainen kuin veri ja musta kuin eipen puu. Juu, ja ihme juttu kuulkaa. Kuninkaalle ja kuningattarelle he saivatkin oikein potrapojat. Aivan silviisiin, tyttöhän olki. No, ihohan on musta kuin eppen. Valkoinen! Aivan valkoinenhan se oli. No, hiukset on punainen kuin veri. Mene pois sieltä! Kyllä kävi meinaan nää mainio tuuri. Ja tää lapsi, hän sai kuulkaa nimekseen Lumi. Hieno homma. Niin. Sitten kuningatar kuoli. Huono homma. Kyllä se oli surullista aikaa. Ei kuningas kyllä sitten otti itselleen uuden vaimon. Niin, mutta meinaan nää sen jälkeen siinä kävikin sitten vielä huonompi homma. Niin, nimittäin kaunis on tää immeinen muuto, mutta kamalan ikävähän on. Niin, kopea ja ylimielinen. Päältä kaunis, mutta sisältä kuin pahin painajainen. Niin, ja minä olen sitä mieltä, että... Meinaan nää toi olikin aika hyvin sanottu. Minä on samaa mieltä. Joka päivä kuningatar kysyi taikapeililtään. Kerro kuvasti, ken on maassa kaunehin? Vaikka tiedänhän minä sen. Vain yksi kaunein olla saa. Kuningatar kaunein on päällä maan. Aina tää peili kuulkaa haastella samalla tavalla. Lumikki kasvoi ja muuttui päivä päivältä kauniimmaksi. Niin, kattokaa nyt. Meinaan nää kattokaa, ne onhan toi. Sen on kamalan nätti. Nätimpi kuin kaunein uni. Nätimpi kuin lintu. Tätti kun duhan on enää. Hän on nätti kuin mikä. Joo, ja sehän sitten korpesi sitä kuningatarta niin maan perusteellisesti. Niin, tää alkas kuulkaas epäilemään, että jos tästä tuleekin kauniimpi kuin mitä hän itse on. Sen takia kuningatar teetti Lumikilla kaikki raskaat työt eikä antanut rassukalle edes puhtaita vaatteita. Ja ettei näis puhtaita vaatteita. Ei edes sukkia. Mietipä sitä. Vaan ei auttanut sekään. Lumikki se vaan kaunistui. Eikä vaan kaunistunut, vaan oli päivä päivältä ystävällisempi kaikkia kohtaan. Mutta se siitä, nyt kyllä lähdetään sinne marjamettään. Niin. Sitten taas kuulkaa sen jälkeen päivänä, kun tää kuningatar, hän on kyselemässä tuolta peililtä. Tai siis ei hän nyt siinä mitään kysele, kun hän siinä on. Jos hän on, niin hän kyselis. Ai se on sillä vissiin, että minunkin pitää vissiin tästä mättä. Ai. Tytöt! Vaut ja niin rumiinkin tuinne. Peili valmiiksi. Joo, älkää nyt kauneutensa odottaa turhaan.
valmis. Älkää puhuko kauneudesta, kun ette siitä mitään tiedä. Onko selvä? Kyllä teidän kauneutenne. Kauemmas. Ettei rumuus tartu. Toitaan toki teidän kauneutenne. Näytykset tehjäpäs tila. Ei ole valmis teidän kauneutenne. Kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin, vaikka tiedänhän minä sen. Vain yksi kaunehin olla saa. Se olette te, teidän kauneutenne. Aiemmin kuningatar kaunein oli päällä maan ja alla taivaan. Mitä? Mitä se sanoi? Veli sanoi, aiemmin oli kaunein. Hiljaa, rumikonnat! Ei riitä kuningattaren kauneus lainkaan. Nyt Lumikki kauneimman paikan saa. Oi teidän kauneutenne, älkää kuunnelko enempää. Peittäkää peili! Heti! Ennen kuin särjen sen! Tätä peili! Voi, kyllä nyt varmaan on tullut vikaa teidän peiliin ja teidän kauneutenne. Ehkäpä peili oli likainen, eikä nähnyt täydellisesti teidän täydellistä kauneuttanne. Vai mitä? Siis mitä? Peili likainen. Että mitä? Peili likainen. Kyllä, aivan! Peili on selvästi peitossa. No eikä ole, sehän on puhtaampi kuin koskaan. Juuri niin, peili näki väärin. Mitä te sanoitte? Tarkoitamme, että kaikkihan sen tietävät, että te olette kaunein ja se on teidän valtanne voima. Ja muualla on harmaata, mitätöntä ja rumaa. Ja tällaisia rikonnia vaan. En minä kyllä ole. Teidän peilinne erehtyy teidän kauneutenne. Ei! Minun peilini ei erehdy koskaan. Se oli vaan likainen. Otetaanpas ja puhdistetaanpas peili. Peistä näkiltään. Varmasti toimii taas. Ei! Minun peilini ei erehdy koskaan. Kyllä teidän kauneutenne meille ei erehdy koskaan. Vaiti! Jotain on tehtävä tai Lumikki musertaa minut. Vie minun kauneuteni ja mitä minulle jää? Ei varmaan mitään. Eikä, kyllä te olette kaikkein kaunein. Hakekaa metsästä ja tänne. Kyllä teidän kauneutenne. No niin, nyt minäkin tuihin. Jup, jup. Kela! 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 Tarvitaanko täällä apua? Ai hei, kyllä tarvitaan. Katsos kun ensin tämä söpöliini tässä sattutti tassunsa. Ja yhtäkkiä kaikilla söpöliineillä oli tassu kipeänä. Nämä taidot olla enemmän huomionkipeitä kuin mitään muuta. Adam. Lumikki. Nämä kaunekas eivät pelkää sinua lainkaan. Me olemme tunteneet jo kauan. Vai mitä? Minä olen käynyt täällä aina. Siitä lähtien kun jäin äitipuoleni kanssa kahdestaan. Olen tullut tänne joka päivä. Täällä on kaunista. Sinäkin näet sen. Näin. Kaikki täällä ovat kauniita juuri ikiomalla tavallaan. Katso nyt tuotakin pikkulintua tuolla. Ja tätä söpöä pupua täällä. Ja tätä ihanaa kettua tässä. Niin, minä en ymmärrä, miksi jotkut näe sitä. Niin se vain on. Toiset näkevät rumuutta ja toiset kauneutta.
haluatte teidän korkeutenne? Rudolf, te olette palveluksessani olevista metsästäjistä luotettavin ja taitavin. Ja siksi minä valitsin teidät tähän tärkeään tehtävään. Kiitos kunniasta teidän korkeutenne. Ottakaa tämä rasia. Kun tuotte sen minulle takaisin, haluan, että sen sisällä on sydän. Tahdotteko, että surmaan karhun? Jos niin haluatte, niin illaksi saatte karhupaistin. Ei. Ei karhun sydäntä. Haluan rasiaan Lumikin sydämen. Epä, käske Lumikki tänne. Kyllä teidän kauneutenne. Teidän korkeutenne ei. Te viette Lumikin metsään. Surmaatte hänet ja tuotte hänen sydämensä minulle takaisin. Todisteena siinä rasiassa. Ei! Uhmaatteko te minua? Teillä on aikaa huomisaamuun. Ja jos ette tee mitä vaadin, no, arvaatte varmasti miten teidän käy. Täällä teidän äitipuolenne odottaa teitä. Hei Lumikki ihanainen. Hei. Haluaisitko lähteä metsästäjän mukana viemään ruokaa metsän eläimille? Ai haluaisinko? Tietysti minä haluan. Voinko hakea kokilta ruokaa mukaan? Mitä ikinä haluat, söpöliini? Voi kiitos. Pupuille porkkanoita, kaalia peuroille, oraville pähkinöitä. Tule. Ja niin. Ja niin metsästäjä kaunein Lumi. Tää on kyllä nätti. Saapuivat metsään. Vähän oli tiheämpi se metsä. Ei kelpaa vai? No ei. Vähän parempi, mutta nyt lappu kyllä hullutus ja lähdetään oikeisiin töihin. No niin. No? Se viisaskin Pippu. Jono, Jari. Ja sitten tahdissa mars. Vasi. Täällä metsässä on niin kaunista. Vai mitä? Kaikki metsän eläimet, linnut ja oravat, puut ja taivas, kaikki ovat juuri sellaisia kuin ne ovat. He eivät ne yritä olla kauniimpia kuin ne ovat. Juuri siksi ne ovat niin ihania. Yksikään niistä ei kilpaile siitä, kuka on kaunein. Pupu ja orava kilpailisivat siitä, kumpi on söpömpi. Toisella on kaunis tuhlea häntä ja toisella ihanan pehmeät korvat. Mieti kuinka järjetöntä se olisi. Miksi sinulla on tuo rasia? Ei! Mitä nyt? Sanoiko pahasti? Mutta minä en voi tehdä sitä. Tehdä mitä? Kuningatar käski viedä sinut metsään, surmata sinut ja laittaa sydämesi tuohon rasiaan, mutta minä en siihen pysty. Surmata minut? Mutta miksi? Mitä pahaa minä olen tehnyt? Et mitään, mutta kuningatar tahtoo olla koko maan kaunein ja sinä seisot hänen nulemiansa tiellä. Olet ihan kaunis. Mutta jos minä likaan kasvoni tai pukeudun rääsyihin Ei se riitä. Kauneuttasi ei voi peittää. Aiotko sinä nyt ottaa minun sydämeni? En, mutta sinun pitää lähteä kauas pois täältä. Minne minä voin mennä? Lähde syvälle metsään, jotta niin pitkälle kuin jalkasi jaksavat kantaa. Äläkä enää ikinä tule takaisin. En ikinä. Miten niin? Tulevat kaikki, ala mennä jo! Mene! Fanny, kelaa! Kelaa taas! Minä haluan olla ensin! Valmistakaa peili minun kauneuteni varten. Vauhtia senkin rumikannat. Saanko kalaselukset? Kyllä
Kyllä teidän ylivertainen kauneutenne. Ja, pysykää kauempana, ettei muista. Kyllä teidän hurmaava kauneutenne. Kerro kuvasti. Ken on maassa kaunein? Vaikka tiedänhän minä sen. Minä olin joskus muinoin dinosaurusten aikaan kaunein. En mä ole enää. Jos minä vielä kerran saan sinut kiinni kaunistautumisesta, minä revin sinun hiuksesi pois, pikeän kasvosi ja nyhdän hampaasi irti. Älä ikinä milloinkaan yritä voittaa minua kauneudessa. Kyllä teidän kauneutenne. Anteeksi teidän kauneutenne. Odika o adi fadi odika ba. Keladi fadi go. Ai kiitos, kiitos. Hei hei. Onko täällä ketään? Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pientä mukia. Ette ikinä usko, kuinka monta sänkyä täällä on. 7 pientä ja puisto. Pahastuukohan talon väki, jos ihan hetkeksi nukahdan yhteen noista? Toivottavasti ei. Teidän kauneutenne! Teidän kauneutenne! Metsästäjä Ruuro on palannut. Hänellä on asia mukanaan. Kutsu hänet sisään. Peili on valmis teidän kauneutenne. Ilmoitimme sen niin huolellisesti kuin osasimme. Meitä sitten kauemmas rumikonnan oksennukset. Kyllä teidän kauneutenne. Minun oma urhea metsästäjäni, olithan luottamukseni arvoinen. Upeaa, Rudolf. Olet tehnyt hyvän työn ja tulen palkitsemaan sinut pussillisella kultaa. Kiitos teidän korkeutenne. Tämä rasia olkoon varoittavana esimerkkinä kaikille, jotka haaveilevat astuvansa minun kauneuteni tielle. Onko Lumikki kuollut? Siellä oli sydän. Jokaiselle, joka yrittää olla kauniimpi kuin minä, käy samoin. Ymmärrättekö? Kyllä. Kauneus ei juurikaan houkuttele nyt. Rudolf, tulehan, niin saat palkkiosi. Metsän keskellä meidän mökki. Sieltä puuttuu vain kaunis kokki. Sieltä puuttuu kaunis kokki. Metsän keskellä.
mökki, metsän keskellä meidän mökki. Sieltä puuttuu vain kaunis kokki, sieltä puuttuu kaunis kokki. Mulla on enää, ja se on... Se on punainen kuin punajuuri. Tyynyn aina pääsi. Hieman säikky meidän olla. Hyvä mieli silti sulla. Pilalle menee. Tääkin päivä. Sano vaan sanoneen. Työ sanoo, että mie olisin jollakin lailla vilkkaanlainen, mutta tuo ei pidä olla. Oot joskus tietoa vailla. Kieltä pöllön lailla. On tuotu minun suulle. Päivä iloton se maistuu puulle. 7 siis tässä meitä. Erilaista kaivajaa. Erilaista kaivajaa. Voi pojat, Venona oli kyllä lystikäs päivä tänään tuolla louhoksessa. Kyllä me ollaan onnenpoikia, että me saaneet siellä puhastelua. Juu. Kaikki seis! Kuka on juonut mukistani? Tunnustako heti ennen kuin nenään sattuu. En minä ainakaan. Mutta kerropa, kuka on istunut tuolissani? No ei toi nyt vielä mitään, mutta joku on läppinyt mun tassia. Niin, joku on leikannut mun veitsellä. Kuka on napostellut porkkanaani? Kuulha siihen, joku on minun harjaanikin käytellyt. No et ainakaan sä meinaa näinkö tommoista kun Antalo kattelee. Joku on käynyt täällä. Joku on käynyt. Varmaan on joku ketku murtovaras Hämeenkyröstä. Joku nukkuu minun sängyssäni. Ja nyt vai? Mikä se on? Hyvänen aika, mitä tää on? Nätti tyttölapsi. Meillä näkyy, täytyy sanoa, että on veikkulin näköinen tapaus. Tästä ei hyvä seuraa, sanokaa mun sanoneen. Jaa. Missäs minä nukun, jos se nukkuu kauan? Ottakaa päästä kiinni, vaan kannetaan se pihalle täältä. No kuule, ei kanneta. Kyllä muuten kannetaan ja huonosti käy, jos se tänne jää. Se on varma se. Elää siellä ja motkot siinä. Vaaraton tyttölapsi hää on. Kuule, vaarattomia tyttölapsia ei ole olemassa. Kyllä. Mistä sä sen tiedät? Missä vaan on? Ei vai? Kukas sä oot? Jörö. Eihän ainakaan Jörö oo. Minä olen Lumiinenkin. Päivää, Lumikki. Päivää vai? Ketäs te olette? 7 kääpiötä. Anteeksi, että tulin tällä tavalla ilman lupaa. Te ette saa. Me halutaan nyt häivyt heti. Jörö hiljaa. Miten sinä, tyttörukka, osasit tulla meidän talollemme? Älä lässytä! Minun oli pakko päätä äitipuoltani kuningatarta. Ja tämä teidän mökkinne oli minun pelastukseni. Anteeksi, että tulin tällä tavalla ilman lupaa. Te ette saa. Jörö! Kuule, missiä tarvii oikein hyvää kääpiöä, niin tässä sinulla olisi sellainen. Niin, näin me autetaan kyllä kaikki. Ei pidä paikkaansa! Kyllä sinä voit olla täällä niin kauan kuin haluaa. Ei voi! Jörö! Kyllä voi! Eikä voi! Kyllä voi. Ei tyttöä voi pihallekaan ajaa. Pihalle vaan! Saa vaikka minkälaisen kuoleman taudin. Ulos vaan! Hei herrat, minulla on ehdotus. Jos minä siivoan ja teen ruoan vastineeksi siitä, että saan olla täällä piilossa äitipuoleltani. Kääpiökokous! Likasta päästä eroon. Joo.
Otamme ehdotuksesi ilolla vastaan. Voi kiitos. Käykö tämä varmasti kaikille? Jere! No sopiko? Voi kiitos. Kiitos, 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 kiitos. No juu! Sanokaa mun sanoneen. Hyvä, Jere, hyvä. Ja nyt tulkaapa näyttämään minulle, mistä löytyvät siivousvälineet, niin pääsin työhön. Mulle Meillähän ei... Peili on valmis teidän kauneutenne. Kauemmas. Ettei rumuus tartu. Kuunnelkaahan tarkasti, kuka on kaunein. Kerro, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Vaikka tiedänhän minä sen. Te kuningatar kaunein olette näillä mailla. Mä oon aina sen tiennyt. Pienestä tytön käärmeestä saakka, kun oon teitä hoitanut. Mutta synkän metsän takana, kääpiöiden talossa, lumikki monin verroin kauniimpi on. Hiukset mustat kuin eepenpuu, iho valkoinen kuin lumi, Ei! kuin veri. Nyt on peili! Tämä on mahdollista! Kai, kyllä peili nyt varmaan erehtyi. Eihän lumikkia enää ole. Peili! Ei tee virheitä! Mutta Rasiassahan oli sydän. Lumikin sydän. Teidän kauneutenne! Kuulin kokilta, että metsästäjä oli tuonut hänelle kauniin ilman sydäntä. Milloin? Sen jälkeen, kun lähetitte hänet Lumikin kanssa metsään. Se petturi! Lumikki elää siis edelleen! Hakekaa metsästäjä tänne! Sanokaa, että haluan palkita hänet! Teidän kauneutenne. Kyllä kaikki taas järjestyy ja te olette taas kaunein. Varmastiko? Aivan varmasti. Kutsuitte teidän korkeutenne. Minun oma luotettava metsästäjäni. Minä haluan palkita sinut. Täällä arkussa on sinun palkintosi. Mutta tehän palkitsitte minut jo. En minä tarvitse mitään. Kyllä sinä tarvitset, kultaseni. Tule, tule. Katso syvemmälle. Siellä se on nurkassa. Senkin petturi. Näin käy, jos asettuu minua vastaan. Näin käy, jos ei tee niin kuin kuningatar käskee. Saat kuihtua sinne. Kuihtua kuin lumikki. Kyllä minä hänet löydän.